Superin viimeisetkin työehtosopimukset on nyt saatu neuvoteltua. Eli avaintyönantajat, Avainta ry:n Avaintes, YTHS ja seurasopimukset saatiin marraskuun lopussa valmiiksi ja hallinnot on ne hyväksynyt. Avaintesin sopimuskausi on niin sanotusti mallia 2+1. Eli sopimuskausi päättyy 30. huhtikuuta 2025, mutta tämä viimeinen vuosi on niin sanottu optiovuosi, eli tarkoituksena on sopia silloin vuoden 2024 keväällä sen viimeisen vuoden palkankorotuksista. Jos niistä ei päästä yhteisymmärrykseen, niin työehtosopimus voidaan irtisanoa jo päättymään siinä vaiheessa, kun on kulunut 2 vuotta. Avaintesissä on sovittu lukuisia palkankorotuksia, osa niistä on jo toteutettu toukokuussa yleiskorotus ja nyt marraskuussa paikallinen järjestelyerä. Jäljellä on vielä paikallinen erä, 2 tämmöistä keskitettyä kehittämiserää ja 1 yleiskorotus. Sen lisäksi tosiaan niistä viimeisen vuoden palkankorotuksista sovitaan erikseen. YTHS:n sopimuskausi on mallia 2+1, eli meillä sopimuskausi päättyy 30.4.2025, mutta viimeisen vuoden palkankorotuksista sovitaan sitten erikseen keväällä 2024, ja jos niistä ei päästä yhteisymmärrykseen, niin sopimus voidaan irtisanoa päättymään jo siinä vaiheessa, kun on kulunut 2 vuotta tätä sopimuskautta, eli silloin 30. huhtikuuta 2024. Sopimuksessa on tälle vuodelle joulukuulle yleiskorotus 3,75% ja ensi elokuulle 3,1%. Sen lisäksi palkkausjärjestelmän uudistamiseen ja kehittämiseen on noita tämmöisiä paikallisia ja paikallisesti sovittavia eriä, jotta se saataisiin ylipäätään semmoinen uusi ja kannustava palkkausjärjestelmä YTHS käyttöön. Sen lisäksi tehtiin lukuisia tekstimuutoksia työehtosopimukseen, vuosilomamääräyksiä parannettiin, työaikamääräyksiä selkeytettiin, henkilöstöedustajien näitä korvauksia parannettiin. Sinänsä hyvä ratkaisu. Seurahenkilöstö Palvelut Oy, eli se vuokrattavia työntekijöitä koskeva työehtosopimus on saatu myös maaliin. Sinne sovittiin käytännössä palkankorotukset normaalin mallin, perinteisen mallin mukaisesti, eli siellä on nyt joulukuun alussa yleiskorotus 3,5% myöhemmin toinen yleiskorotus sekä tämmöisiä paikallisia järjestelyeriä, kehittämiseriä, jotka sitten osin sovitaan keskitetysti liittotasolla ja osin sitten siellä paikallisesti. Seuran sopimuskausi kestää 30.4.2025 saakka. Se on mallia 2+1, mikä tarkoittaa sitä, että viimeisen vuoden palkankorotukset sovitaan keväällä 2024. Jos ei päästä niistä yhteisymmärrykseen, niin sopimus voidaan irtisanoa päättymään jo 30.4.2024. Neuvottelukierros oli haastava ja poikkeuksellisen pitkä. Aloitettiin tammikuussa ja vasta marraskuun lopulla päästiin näistä viimeistäkin tesseistä ratkaisuihin. Kiitos kaikille jäsenille kärsivällisyydestä ja tuesta. Hyvää joulun aikaa.